pubissa muutama juomassa. Katsotaan. Sitten taas putsaillaan paikkoja ison lumimyrskyn jälkeen. Paljon on taas lunta tullut, käännellään pikkusen tosta puskulevyä. On helpompi hallita lumen määrää ja tehdään noita jonkun verran tasoitellaan penkkoja, niin meillä on jatkossa lopputalvesta helpompi noita lumia saada tänne tontille jotenkin mahtumaan. Tervetuloa taas yhden pelivideon pariin. Tänään ollaan putsailemassa tällaisella lumia lumimyrskyn jälkeen täällä. Tällaisen ison ostoskeskuksen pihasta täällä on. Käännetään sitä aura noin päin. Joo, niin täällä on aikaista paljon täältä, tai todella paljon lunta tullut. Tonne meillä on lupa työntää noin tällaista jättömaata. Vähän toimii tuollaisena lumen kaato tai säilytys paikkana tuonne. Tähän tällainen yksi veto noin päin sitten. Tänne päin lähdetään tuomaan tosta. Saadaan tää takapiha täältä aurattua. Sitten aura suoraan. Ja nostetaan penkki ylöspäin. Lunta on todella paljon. Sitä ei kauan aikaa, kun mä tämän viimeksi kävin just auraamassa. Tullut kerralla taas todella kiitettävä määrä. Tästä tarvii vähän miettiä, että mistä suunnasta tullaan. Tästä me voidaan ottaa noin ja kauhan liikkeellä me saadaan tää lumimassa kulkemaan just sinne minne halutaan. Ihan mistä vaan ei voi suihkia, muuten ei tule hyvä jälki. Ja sellaisia auraamattomia kohtia tai sitten meillä kertyy väärää paikkaa. Valtavat lumikaset. Näin. Ja sitten taas levyvinoon ja levy suoraan. Menettiin vähän, saatettiin liian aikaisin. Vasemmalle ja tuossa meillä on edellinen penkka tehty. Täällä on paljon tällä reunalla. Taisi olla silleen, ettei kolita noita autoja valtavasti. Tää kasa mikä tässä on, niin toi tarvii siirtää tosta joka tapauksessa, kun se on nosto-oven tiellä, niin sitä ei oikein siihen parane jättää.
mitäs muuten viikonloppu on kulkenut? Ite täällä just kävin äsken ulkonakin tekemässä. Lumit on kuulemma 20 senttiä viime yön aikana. Lunta, niin piti laittaa taas mönkijään puskulevy kiinni ja sillä alkaa pihaa ja teitä puhistamaan. Aika ärsyttävä tollanen nökäri, mutta voi sitä voi jättää ihan noin. Otetaan se vielä tosta ja viedään tää tänne taakke. Sellaista tää meillä Suomessa. Tuossa muualla ei ole varmaan lumesta taas ollut pitkään aikaa mitään tietoakaan, mutta täällä sitä on. Aha, se otti vähän rajusti tuohon. Mikäs siinä on joku näkymätön seinä, mihin otetaan nyt kiinni. Joo, siinä oli joku bugi siinä kohtaa. Tulee valtava ruuhka tossa isolla tiellä. Teinkö vähän väärästä suunnasta tän tempasun, nyt käännetääs toi aura tonne päin. Se on vähän nyt nahkeena, toi käännetääs tota päätylevyä pikkasen tosta vinompaan, jossa sit mahtuisi menee. Nythän se mahtuu hyvin. Aitaan vasten viitti kasata. Välttämättä kovin pitkäikäinen aita on, jos siitä kovin monta kertaa tällaisen koneella työntää. Tosta vielä pari vetoa. Otetaan se tuohon. Täällä on liikenne päässyt etenemään, jep. Sitten taas aura noin päin ja tosta vähän tonne ja tehdään tuohon seuraava kasa. Tosissaan nää tarvii tulla taas toisella koneella ja rekalla hakemaan nää lumet täältä ja viedä tonne meidän lumenkaatopaikalle. Tää on lopputalvesta tää tontti niin täynnä, ettei tänne mahdu enää luomaan uutta lunta. Tosta vähän noin ja tiukka vasuri ja levy toiseen suuntaan ja sit taas levyä tonne päin pikkasen. Saadaan vejettyä toi lumi sinne mihin halutaan. Olisiko parempiakin lumikoneita, mutta mä oon jotenkin tykästynyt tähän Volvoon. En tiedä minkä takia näin, mutta tää jotenkin sopii omaan käteen kuin lapanen, niin tällä on tykännyt näin lumihommia tehdä. Tää on
tarpeeksi vahva ja tähän saa erilaiset koneet helposti kiinni. Tähän on kaikkia erinäisiä lumikoneita tosi paljon. Täällä meillä on tässä taas. Meidän unohtaa, että tää on päässyt näin isoksi. Se on kanssa seuraavana listalla, joka sitten lähtee tosta. Lumen kaatu paikalle, kun se on vaan kauhakone tällä. Kauhakone ja sopiva. Tää on aina vähän jännä, että saadaan tosta mahdollisimman läheltä tuolta vähän koukkostaa noita suurimpia. Mut mikä on teidän lempparikone? Millä te ootte tykännyt näitä lumia työnnellä? Yhdessä vaiheessa tykkäsin paljonkin ajella tuolla Unimogilla, mutta se ei oikein näiden isojen pihojen putsauksia, se ei oikein ollut se loistelias kone. Tosi näppärä ja nopeahan se oli, mutta vähän voima meinas loppua kesken ja ei siihen mitään tällaista isoa levyä saa kiinni. No kaatumaan se keila. No, eipä tuo mitään. Lumikonemiehinne saa sattua tuollaisia pieniä kämpejä. Ja niitähän sattuu. Viimeiseltä mittarilta otetaan vähän sen tosta siihen. Mukava tulla ihmisten tankkaamaan, kun ei tarvi. Koitetaan ottaa vielä tuoltakin, kun käännetään tosta levy ihan tolle linjalle ja otetaan tolle pakkoon. Sitten käydään tuolta tien päästä hakemassa nää lumet vielä. Täällä on koko aika jotain ruuhkaa. No siellä on joku. Mikä siellä on? Ehkä joku ihminen on päättänyt ottaa siihen jonkun oman paikkansa siihen keskelle suojatietä. Ihan ei viitti mennä kiinni tuohon reunakiveen, ettei ajo levy tai naapase sitä reunakiveä tosta irti. Tätä tarvii vähän silotella tuota kasaa tuolta. On aika paljon kerättävää lunta täällä. Ihan hirveen nopeasti on tehty ja nyt sieltä tulee jo liikennettä, tarvii sitäkin vähän varoa pikkusen taaksepäin. Noin tosta. Tää on tosi kähvelä tää. Lumilevy, kun tän saa käänneltyä niin helposti tässä ajon aikana ja se vaikuttaa todella positiivisesti tähän koko tän homman tekemiseen.
jos en ihan väärin muista, niin kaikkialta ollaan otettu näitä isoilta alueilta. Otetaan tosta vielä pikkasen tönästään tästä tonne päin ja jää sekin siistiksi. Ei pitäisi olla mitään aluetta, mistä jollain enää tai vielä ajettu. Huonoton lastauslaituri sanotaan Turkkimään Bobcatilla. Kaikki pienet pistot otetaan sillä. Tuohan meillä tässähän meillä oli tää. Joo, totta tosiaan. Hyvä, että tultiin kiapsattamaan tätä kautta. Niin otetaan tosta vielä. Tosta. Pyöräytetään sisään puhtaaksi. Toinen puoli vielä. Siinä on kyllä niin vähän. No, otetaan nyt kerran. Tässä ollaan. Niin. Samallahan se siitä lähtee. Ja no. Alettiin kyllä hieromaan niin paljon, että taittuu se helposti. Nää kyllä tönästää vaan tähän. Ja sit kattoo tuon takaa vielä tuon. Mikä tie tuon takana on, et käydään se vielä katsomassa. Vähän jännittävää tuo meidän lumilevy, kun tää on näin valtava. Otetaan tästäkin nyt vielä sitten. Tää tonne. Aha, tässä on kyllä näin paljon. Pakko tehdä tälleen. Levy kantillaan tosta. Muuten ei jaksa tääkään kone enää mennä. Alkaa olla lunta silleen sopivasti tossa. Pitäis saada tästä pikkusen tätä. Massaa tonne päin. Sitten noin ja ei tästä ei tullut nyt kyllä hyvä. Tää oli todella tukkoinen paikka. No, vähän kerrallaan, vähän kerrallaan. Näin, että toi kasa ja nyt kohta alkaa olemaan lamppuja.
tonne päin. Haetaan kuormaa. Sitten voidaan lopuksi tää. Tohon laaniin. Sitten työnnetään tää, kun tää on nyt vähän kevyempi jo tää määrä. Ei se niin paljon kevyempi sit ollutkaan. Työnnetään tää tänne. Taakse. Alkaa olemaan näitä kasvoja kyllä niin monessa paikassa, että terve. Katsotaan, jos me saadaan tohon. Eipä saatukaan. Meillä on jostain syystä tuon yhden laitteen näppäin, ei toimi edes mitään. Mistäs me saatiin tänne valoja päälle tänne masiinaan? No niin, sitten aletaan näkemään. Aivan erilainen näkemiseen tuli nyt. Siitähän tuli hyvä, kun otetaan noin. Tästä vielä mukaan näin. Kasalleen siihen. Pitäisikö meidän sitten lähteä? Täällä on tilanne ton kaltainen. Ja kun ei periaatteessa meille kuulu tää alue. Että se nyt ois kai mikään mahdoton. Otetaan ekana tuota pihaa tuolta, että lähdetään hakemaan Bobcattia. Sitten aletaan sillä vähän hieromaan paikkoja tuosta puhtaammaksi. Ja sitten sen jälkeen iso kone tai samanlainen tällainen Volvo uuppakauhalla. Saadaan noin lumet siirrettyä johonkin. On se kerennyt, kello on vähän ylitte 5, on tossa jo kerennyt käydä pubissa muutaman juomassa. Katsotaan sitä, mihkäs jäiks meillä tänne. Jotain pieniä jäi. Otetaan toi. Tää yhdistelmä jätetään tähän ja avataan tosta. No. Ja sitten kuormaliinat auki ja sitten Bobcatille aletaan vähän sivistellä näitä paikkoja, mihkä ei tuolla isolla koneella oikein hyvin pääse, niin otetaan tällaiset.
Saas tähän kohtaan, kun taas ei oo parkkiruutua, niin tehdääs tohon vielä yksi kasa. Sillä ei oo siinä kohtaa mitään väliä. No se on vähän harmi, ettei tässä pelissä niin ei pysty ottamaan tuolla lumilevyllä niinku vetämällä. Se ei ymmärrä sitä, että lumilevyllä pystyisi myös vetämään tota lunta. Tää peli ei oo vielä ihan siihen niin pitkälle kehittynyt. Koitetaan nyt nää isoimmat saada tohon kasalle. Ei tarvi tuolla kuumalla sitten niin paljon täältä tulla hakemaan isolla koneella. Tää pokketti mahtuu tänne aika pitkälle. Vielä monta muutakin pihaa, mitkä pitäis käydä kolaamassa. Mutta ajattelin nyt aloittaa tästä melkeinpä pienimmästä. Mikäli ihmisiä kiinnostaa, niin voidaan aloittaa tehdä se isompikin piha tuolta. Tällaisen tekeminenkin ottaa ihan oikein työpäivän verran aikaa. Se ihan taittunut siitä, mutta otetaan se tostahan se taipuilee jo komeasti. Loput tulee sitten ottamaan isolla traktorilla, mutta nyt täällä on jos jonkun sorttinen mahdollisuus, jos tuonne kuormia tulee, niin päästä niitä tonne viemään, kun tästä vähän sipistellään näitä. Eikös tosta nyt jo vaikka täysperällä, jos sellainen sattuu, kyllä se siitä menee täysperä. Otetaan tosta vähän tonne päin. Mitenkäs tää muuta? Pitäisikö meidän kokeilla, että onnistuu? Eikö ei tääkään ota? Joo, ei se onnistu vetämällä tuo. Ei. Toi on harmi. Olisi niin paljon helpompi. Putsataan tästä pari. Tuohon voi hoitaa. Nyt ehkä tonnekin vielä pääsee kyytiin. Mä oon kyllä ajanut todella miljoonaa ruutua täällä. Noin. Nyt pääsee rengaskaupoille. On parkkiruudut putsattu.
kyllä tainnut jäädä mitään tälläkään tehtäviä. No tää nyt tosta ja... Tossa vielä joku pieni kontti häiritsee. Otetaan se tonne. Tossa on joitain pieniä. Tästä voidaan tiivistää vielä pikkasen. Ja nyt se meidän äskeinen köntti jäi tähän. No, miksei sä lähde mukaan? Mitä ihmettä? Jotain vittu bugeja nyt tässä pelissä. Ei, se ei nyt vaan lähde. Ei sitten. Se jäi siihen. Liimautui kiinni. Toi tosta. Mikäs näissä tällaisissa pienissä länteissä on teillä? Ei lähde vaikka... No, olkoon. Mikäs täällä on vielä tilanne? Tosta ainakin tönästää noin. Tuolki on kaikki hyvin. Tos ei oo kaikki ihan hyvin. Tosissaan tää parkkiruutujen puhdistaminen näillä tällä kalustolla niin on vähän haasteellista. Saatiin edes pikkasen paremmaksi, kun tuossa on noita autojakin vielä. Tää toi tuohon. Jätää tämä Bobcatti kyytiin ja haetaan isompia koneita paikalle. Noin ei päädy laidat kasaan. Otetaan vähän sen pidemmälle. Noin tosta nyt aletaan. Sitten tähän hommaan. Lumien pois vietiin. Aloittaa meitä talvesta pomin. Tää on tosissaan. Kattokaa, me otettiin yksi 10 000 litraa tosta, niin ei sitä oikein vielä edes huomaa. Veikkaisin, että täällä pitää ajaa jotain 3-40. Varmaan pelkästään tältä pihalta pois tätä. Ylimääräistä. Aha, se on täynnä. Se oli sitten ensimmäinen kauhallinen, tai siis vaunullinen. Sitten toi alas ja... Mennään sitten tähän väliin. Toi uusi niin sanottu laani tuolla, mihkä käydään kippaamassa. Tein yhden sellaisen montun
tuli tehtyä niin pieni, että se oli alvariinsa täynnä, niin sitä mä en enää käytä. Ja täälläkin pitäisi käydä auraamassa, vai niin, mulla on oikein työvalot taakkekin päin. Ja niin ne tuli tässä vaunussa heti. Tästä ja auraushommiin pitäisi tännekin tulla. Kapeelle tää tie on mennyt ja näin mä tuiskuttanut tosta pellon ylitte aika rajusti. Onkos täällä portit auki? Niin joo, täälläkin on tullut näin paljon lunta. No se. Eiköhän tää nyt vielä sitten tonne mene. Jos toi näyttää, että meillä on 28 tonnia, niin joo, kokonaispaino karvan alle 30. Oliko se 34 tonnia taisi olla, joo. Täällä meillä on tullut vähän vanhempi Volvon pyöräkuormaaja käytössä, millä sitten täällä tehdään lumityötä. Tuolta tulee viemäri, mihinkä menee sitten keväällä nämä lumet sulaa, niin se lähtee viemäriä pitkin sitten, ettei tää ihan uima-altaaks muutu tää. Siitä. Tätä on vielä eipä otettu enää yhtään taaksepäin. Olen kevyt matto, mutta kyllä tääkin, nyt kun tätä alkaa katsomaan, niin tää alkaa täyttymään aika rajusti. Et kyllä tääkin tätä tahtia, jos tänne lunta tulee, niin kyllä tää on kevääseen mennessä, niin kyllä toi alkaa olemaan aivan täys tuokin. Mut sitten tehdään jotain väliaikaisia ratkaisuja, keksitään jotain muuta ja sitten seuraavana kesänä tehdään lisää tilaa, eihän se oo sen kummempaa. Jatketaan kun tuolla maata riittää, niin kaivetaan vähän lisää alaa sinne ja tehdään muutama 10 000 neliötä lisää tilaa, niin sitten sinne mahtuu jo kummasti enemmän. Ai jaha. Isutsumies meinas oikein laskea. Niinpä. Se oli fiksu kaveri. Oikein tollanen niinku mieltä ylentävä kollega. Kaikista helpoimmalla tajetaan päästä, kun tempastaa täältä läpi. Käännetään tähän. Tää näin.
livenä muuten. Laittakaa kommenttikenttään, koska tää loppu, käytetään nyt vielä tää tästä ja tehdäänkin tää jonain livenä tää loppuhomma. Voisi olla meille kaikille mielenkiintoisempi. Mulle se on jotenkin fiilikseltään paremmin, että tehdään tää livenä tää. Muuten alkaa käymään varmaan teille aika pitkäveteisiksi. Vähän tykkään tästä, mulla tää ei oo mikään ongelma tätä tehdä vaikka joku päivä. Mutta en tiedä miten te viihdytte, siinä sais ainakin erilaista keskustelua aikaiseksi kuin pelkästään mun puhetta. Tai no mun puhetta siinä nyt silloinkin on, mutta vastaile kysymyksiin ja kommentteihin eri lailla. Se on taas täynnä. Eihän se. Otetaan tänne vielä. Mitäs otetaanko me tosta? Thumbnail-kuva sitten tälle sessiolle. Sehän voisi olla ihan näyttävä. Ei mitään. Jatketaan seuraavalla kerralla. Kommentoikaa, tykätkää videosta. Ja kirjoittakaa tosissaan, että olisiko mukavaa, että tehdään toi livessä tuo loppujen lumien pois viety. Meikä ainakin peukuttaa silleen jälleen. Kiitoksia ja moro!